Ihan heti kun vaan kerkeet, niin panna nappia. Enpä tiedä mitä myötä selitettäisiin tästä autosta, mutta varmaan jotain fiksua. Tämähän on Väyrys-Mersu, eli V210 E-sarjaa on tämä näin. Olikohan vuodelta 1996 on tämä. Moottorina OM604 ja mihin on otettu sitten täysin mekaaninen pumppukissinen. Niin. Ja tuossa aikaisemmin myös just se ensimmäinen video, mikä tehtiin tästä näin, niin tapeltiin ton Jousenkupin kanssa tässä näin, se saatiin sinne pienellä väkivallalla sitten vaihettua ja nyt tää on melkein rokannut hyvin, mutta siinäkin videon lopussa näkyy, niin kun olin peruuttamassa ulos, niin pakoputki kolahti sieltä niin puolesta välistä poikki, niin se pikkusen pörisöö tällä hetkellä, niin voitaisiin tehdä siihen joku tehogian, eli nyt pakoputkista tuonne taakse asti menemään ja voisi vaikka ehkä vaihtaa kesärenkaat tähän alle ja ehkä voisi siivotakin tämän auton, tätä ei ole taas siivottu eikä pesty varmaan pariin kuukauteen, kun sillä on vaan rummutettu töihin ja ei ole kiinnostellut yhtään mikään, niin keksitään jotain siistiä. Katsotaan nyt, miten se putki tuolla roikkuu. Se on muistaakseni aika seksikkäät siellä tyyliin reikärauta patenttirauvalla pultattu jonnekin vaan kiinni. Ja en muista paljonko sitä on esijäljellä, mutta pörisööpi. Siitä me näkee nyt, että se on se aika matalalla roikkuu putki siellä, niin ei oikein ole optimi. Ja mä laitan tän käyntiin, kamera vie sitten varoita, niin laitan käyntiin sen, niin toivottavasti ei nyt ihan hirveästi tule savua sinun silmille. Mutta pörisööpi. Otetaanhan tuo tuonne mikki tuonne alle kanssa. Oi, aika nopein. Joo, ei se nyt universumin pahin tuo pörinä ole, mutta semmonen vittumainen pörinä tietyllä kierroslukualueella, niin koittaisi nyt jotakin saada parsittua sitä pikkusen läjää, niin voisi olla aika jees jees. Ja se on nyt niin matalalla, että kun ajelee meidän näppärää hiekkatietä, niin sitten se kolisoo ja kilisoo joka kohdassa, niin kuumottelee, että milloin viimeisetkin pöntöt puttoo sieltä takana olevien keulaan sitten, niin se pitää korjata ja korjataan nyt se ja katsotaan sitten lisää, että mitä keksitään. Löydetäänkö me siihen edes laillisia pyöriä mistään? Mustatkin pyöreet. Tässä videossa yhteistyökumppanina on Car Vertical. Car Vertical tarjoaa sinulle ajoneuvon tietoja rekisterinumeron tai rungon numeron perusteella. Tämä on erittäin kätevä sovellus, jos sinä menet vaikka ostamaan autoa ja tarvii saada tietää autoista pikkusen historiata. Esim. Suomessakin pyörii hyvin paljon tuontiautoja, mistä ei välttämättä ihan kaikkea tietoa välttämättä ole kerrottu, niin tällä pystyy tarkastamaan niin sanottuja kolaritapauksia ja mittarikusetuksia ja vähän semmoisia perustietoja myös ajoneuvosta, että on hyvin kätevä. Tässä meillä on esimerkki raporttina on tämmöinen Dodge Challenger. Tämä näyttää ensimmäisenä tässä, että onko sitä varastettu ja onko matkamittaria kusetettu ja onko kaikki paperit kunnossa ja onko vahinkoja sattunut, niin tällä on ollut vahinko. Tässä näin on sitten kaikkea perustieto on tuosta autosta aika hyvin laitettuna tähän näin nytten aika vitun monen lista. No, mutta tässä on kuitenkin nyt valokuvia tästä kolaroidusta autosta. Vissi Jenkkilässä pammautettu jonnekin aika hyvin ja sitten on Eurooppaan tullut tämä auto jossain vaiheessa. Voi olla korjattuna tuolla jossain muailemalla mänöissä, mutta hyvin soossina on tämä vehe. Niin kylläpä sinäkin tämmöisen haluaisit tietää, jos se niin kuin ostaisit tollaisen auton, millä olisi ehkä tiossa, että sitä on kolaroitu. Tässä nähdään kilometrejä, niin sieltä lähtee aika tasaisesti kilsat menemään. Tuossa on jonkun aikaa nämä seisonut tuo auto tai jotakin, mutta ei ole niin kuin muutamalta vuodelta ollenkaan dataa siitä. Niin, mutta muuten ok, mutta onko tuolla, siellä on niin kuin notkahtanut taaksepäin tuo. Siellä on jotakin mittarihässäkkää on sieltä. Sieltä puuttuu semmoinen 7000 kilometriä tuosta noin, että jonnekinhan ne on kadonnut siitä niin, että eri homma. Ja sitten on perustiiot siitä autosta saa ja lisävarustelistaa ja kaikkea tämmöistä kohtuu tärkeää, jos olet autoa menossa ostamaan. Kiitos, mainos oli siinä. No niin, nyt mä tunkkailin ton paskapaavan tuohon ylös ja sitten pääsin tutkimaan sitä vähän sitä tehoputkea sieltä, että missä kunnossa se oikein on. Ja Iida rupesi nyt samalla niin siivoilee vähän tuota autoa, se on hyvä ehkä siivota sitä aina välistä. Kaikkea löytyy. Kaikkea siistiä, mikä helvetti se on?
Joku puupalikka. Totta kai sulla on puupalikka autossa. Näkyisiköhän tästä nyt paremmin tuo, miten se roikkuu se putki siellä, niin... Kohtuu matalalla. Purkaamme melkein vaan poikki tosta aika lailla keskeltä tuota putkea. Olikohan se tuossa noin tuo liitosille, ehkä. Pitää tehdä koko loppurenni uudestaan siihen tuosta keskeltä. Helppo temppu. Tällä on perkelöitynyt tämä tilanne siihen, että mä sain äsken tuossa pohjan alla sommiteltua vähän, minkälaisen mä teen siitä, niin koitin heppailla juttuja paikalla, ja kun saa muutamat täpit, että no niin nyt voi purkaa loppurenni irti sieltä, että lattialla tekköön, niin eihän se halua sieltä sitten lähteä pois liitokset, niin nyt on tuossa originellia putkea, tuo on niin toinen äänenvaimen, niin sitten siitä meni akselialitus meni, ja tässä tilalla olisi ollut sitten kolmas äänenvaimen, mutta se kolmas äänenvaimen vahingossa meillä putosi tuonne jonnekin vitostien varteen yhdessä vaiheessa, kun se mätäni pois sieltä, niin se on jossain menossa maailmalla, ei tiedä missä, niin tämä suora ränni vaan siihen tilalle, niin se on ihan ok, mutta nyt vaan pitäisi koittaa saa parsittua silleen, että saisi tämä originellin paskaputken, mikä vähän koitin sitä äsken laitella tuohon kiinni, että se pysyisi hetken paikallaan siinä, täppäilin vähän merkkiä siihen, niin ihan hirveätä kuulalaakerin paskaa tuossa noin, mutta nyt pitäisi koittaa saada tämän näin tuohon kiinni. Voi olla, että joutuu pikkusen muokkailee, mutta jospa se siitä, tarpeeksi lankaa vaan siihen, niin jospa se sulaa sen verran, että se pysyisi kasassa sitten. Niin minä nyt koitan tätä ruveta tekemään. Paaliin koko perkeleen paskapaavo, kun joka paikka mätänee vaan tässä näin, mutta... Onneksi on kempomaatti. Missä mun maski on? Jossain se on. En jaksa. Ja jos meet huomenna vaan taksilla töihin, niin ei tarvitsisi tehdä näitä. Mitään paskaa. No niin, menikö edes laikkari? Ruosteista paskaa! Ai saatana. Mitenköhän mä olin tämän suunnitellut? Jotenkin ihan vittu hyvin. Jos jossain ehkä siinä. Ehkä. Tai vittu, ehkä ei. Niin ruma, et haluut yhteiskuvaan. Se on siinä melkein hirveesti. Tulee se siitä. Tulo semmoista kuulalaakeria, ettei oo ikinä nähnyt. Juuri sen arvosta, mitä Väyrynen ansaitsee. Näin se on. Ja työturvallisuus unohtamatta myös sitä. Tuolla hitsilangan määrällä, mikä tässä nää on, niin olisi ostanut uuden pakoputkista. Tervetuloa valintojen maailmaan ja näin. Vielä pitää räkiä ihan huolella. Weltborn. Melkein lenti silin.
laskiainen. Joo, nyt me ollaan saatu tähän näin. Pakoputki vaihdettua, vielä ei ole kesävanteita saanut. Vanteet on tuolla noin tuossa pinkassa. Niitä pestiä katsottiin. Jotkut 17 tuommoiset perus 5,5 tuommoiset vanhat Kiinan tinat tai jotkut, en tiedä mitkä ei se ole, mutta niitä pitää vielä vähän maalailla ja laitella. Mutta nyt saatiin tää putkisto, niin. Katsotaan miten, minkälaista soundia siitä nyt lähtee. Et se on nyt periaatteessa on kahdella äänenvaimentimella. Sitten on suora putki, eli yksi äänenvaimeni jäi pois siitä. Ei pitäisi olla ihan hirveän törkeät äänet, mutta kohtahan tuo sitten nähdään. Lähde hehkuttaa. Onko sulla vaihtoehto? Ei oo. Hyvä. Ei paha. En tiedä tässä kun taas hallissa on, että mitenkä se on, että tää melkein käyvät testi ajamassa sitä ja kahtumassa, että mitenkä se niinku matkavauhdissa sitten. Aikaisemmin kun oli putkipoikki niinku tyyli ajo matkavauhti, että moottori kiertää 2500, niin tuo dieselin tuo pakoääni kun se tullaan niin terävästi, se porautuu niinku sieluun menneen sinne. Se niinku, ei pysty, ees niinku mikrofoni ei pysty taltioimaan ees sitä, niinku sitä ääntä olla, kun se tullaan niin matalalta, niin nyt se on edistystä. Tulo sen tää pakoputki melkein jopa puskurin ulkopuolelle tällä kertaa, niin ei jää pakokaasutkin leijalle tonne alas ja tulee sitten kapiniin jostain sieltä, niin että joo, käydään testiajan vähän sen ja kuunnellaan vähän millekä se kuulostaa ja laitellaan vanteet tässä sitten seuraavaksi jossain vaiheessa, kun hanke riittää varmaan huomisen puolella tai jotain. Lähetään testiajolle. Ei tuo nyt mikään jäätävän kova ääninen oo, että tie kuuluuko tuosta. Ei tuo nyt kovin paha oo, että vaikka yhden vaimentimen otti siitä pois. Nyt ei vuoda putkia. Se on melkein ok hyvä. On se kaunis auto. Paskapaavo. Mulkosilmä. Poliisö! Se on nyt hirveen pahasti pöriisi. On sitä hirveemmänkin kuuloisia autoja. Ääni korvaa puuttuvan tehoon ja näin aina. Päälle ajaa päälle. Oliko se hirveen kuulunen? Ei. Parempi. Ja sitten tää ulkona, niin alpa tää kaasua täysin ja sitten. No. Ei ole paha. Ei. Ei huua, ei oo paha. Hiljaisempi kuin aikaisempi. Silloinhan se on niin sanotusti asennus ja viritys on onnistunut siinä. Niin. Hyvä, hyvä, helvetin hyvä. Oh. Töihin. Jarmo on siellä, hän kahtoo, että hänet on niinku hyljetty ihan kokonaan. Itkee siellä vaan. No niin, nyt ollaan taas tähän väyvää projekti ääreen syventymässä tässä näin, niin tuossa aikaisemmin näkyy, kun mä tunkin varassa siihen tappelin uuden pakoputken, se on ihan ok, ei hirveän kova ääninen, niin nyt tässä Iita kerkesi sillä taas viikon ajo silloin töissä ja silloin niin napsahti kuskin puolelta sama juttu kuin mikä oli viime video tästä aiheesta, että se jousenkuppi räjähti irti sieltä, niin nyt on kuskin puolen jousenkuppi poksahti pois sieltä pihassa, kun Iita oli lähdössä töistä sille niin. Oli lähdössä kotiin päin ja kävi vaan pikku kolina ja tuota. Ei puti saatana. Nyt on toiselta puolta irti. Paska Paavo. Liikkuu vielä. Vähän vaan meinaa pompottaa, mutta kyllä tällä vielä kotiin pääsee. Juu, tosissaan ihan terveen näköinen tuo jousikuppi. Että nam nam. Nyt siellä ei ole jousta ollenkaan tässä näin.
Se, mutta on se mennyt nyt tällä hetkellä, on se Iina nyt 2-3-4 viikkoa tällä ajanut taas niin kuin töissä, kun tota, no, niin ei ole muitakaan kärryjä ollut. Nämä kulkoo väyvää ihan hyvin ilman jousiakkiä. Niin nyt tässä on seuraavana projektina, niin laitetaan nyt tälle kuskin puolellekin uusi jousenkuppi. Ja jos me saataisiin siihen nyt ne kesärenkaatkin tällä asennuksella, kun nyt päästään nosturillekin, kun ei ole vetovito siinä haittoamassa kaikkea nyt. Niin, ja voisi katsoa ihan vaan pohjaakin, että miten hirveässä kunnossa väyvää on pohjalta. Että uskaltaako tätä katsotuskonttorille enää ikuuna viiä, mutta ruvetaanhan taas askartelemaan ja katsotaan, mihin tämä homma kehittyy ja perkele. No niin, nyt mä oon sanonut takaisin tähän ylös ja tuota noin, niin kyllähän se hieman räjähtäneellä on näyttää täällä näin, että pikkusen muuttunut kopiopaperiksi. Hiukan. Niin mitenkin se oli? Lähit vaan ajamaan silleen yhtäkkiä kuuluvaan pam! Joo, hirveä pammaus huoltoaseman pihassa ja sitten katsomaan, että mitähän sieltä lähti, niin kurkkasin tästä näin, niin jous tuli sieltä vastaan, kieri. Niin se vielä pysyi tallissa se jous kuitenkin. Kyllä se on takapenkillä. No perkele, ei tarvi edes uutta jousta laittaa, mutta... Voi väy. Mutta ihan parkkipaikka vauhoissakin, niin yllättävän kovaa kopsaus kävi. Onneksi, no en tiedä, olisiko siinä nyt suurta malfunktiota sitten käynyt, vaikka enemmän vauhtia olisi ollut. Kyllähän se olisi vähän voinut säikäyttää ainakin kovemmassa vauhissa, mutta... Metalli koittaa mennä takaisin alkuperäiseen muotoon malmiksi. Oi vittu. Mä kävin äsken irrottaa jo uutta ruosteista osaa tuolta noin taas. Samasta seestä otin toiselta puolelta, mistä otin tota, ton toisenkin puolen. Että en tiedä, onko tämäkään sen parempi, mutta tämä sentään on yhtenä kappaleena vielä. Että pitää vähän vielä siistiä sitä ja pitää tuoltakin siistiä. Ja iskari ottaa varmaan tuossa tieltä pois, niin mahtuu tekemään ja kaikkea. Mutta on se tämä kyllä. Hieno auto. Mä ruvetaan töihin ja katsotaan, jos mä saisin taas tämän näin jotenkin fiksusti tehtyä. Nyt ei jaksa semmoista pitkää dokumenttia tehdä tästä. Näin saisi kuntoon vaan tämän auton, niin olisi aika helvetin kiva. Käännät vaan peilikuvaksen aikaisemman videon. Niin. Niin, eipä sitä tarvi enää näytellä. Kyllä siinä oli ihan tarpeeksi, miten se sua sinne paikalle. Tietysti vahingossa tuli ne hitsaushommat. En osannut kuvata siellä, kun itsestään tein tyhmänä siellä, niin siitä tuli otettua paljon pois. Ei kenenkään tarvi nähdä niitä melkein laillisia hitsisaumoja. On pysynyt vielä, ei ne ihan paskat voi olla. Mennään eteenpäin. Thank you.
Nyt meillä on Jousen kuppi taas siellä paikallaan. Meinas olla taas yhtä synnyttämistä, kun perkele meinaa löytyä Väyrysestä enää niin kuin kohtaa mihinkä hitsata. Sinne joutuu vähän joihinkin kohtiin laittamaan vähän lattarautaakin sinne lisää materiaalia sinne niin ja vähän peltilappua ja vähän joka paikkaa on aivan helvetin törkeä, mutta jos se pysyy siinä jonnekin asti. Jos se pystyy seuraavat 100 tonnia, niin sehän on aika hyvä on sitten tosissaan. Niin alkaa 500 tonnia, alkaa kolkuttelemaan pikkuhiljaa tälle autolle ja se jotenkin niin kuin alkaa näkymään. Vieläköhän siihen yhden leiman saisi. Eipä saako muutella hirveästi, kun tullut olisi se reikiä vaan. Classic. Classic. Nyt siihen pitäisi taistella Jousi paikalleen ja Jousi on tuossa. Toiselta puolelta otin silloin pari kiekkaa pois, kun sitä väkivallalla laitoin paikalleen, niin pakko se varmaan tuostakin pari kiekkaa, että se keula olisi niin kuin melkein tasossa. Ja nyt on uudet puristimet, niin ei tarvitsisi omaan naamaan ampua aina näitä vehkeitä. Niin oh yeah. Tämä oli vähän köyhempi setti kuin mikä tuo aikaisempi. Tässä ei ollut niin sanottuja vääntötyökaluja, ei ollut mukana ollenkaan. Ja ohjekirjassa lukee, että ei saa käyttää pulttipyssyä. Ei varmaankaan käytetä pulttipyssyä, ei todellakaan. Ne on aina paskana. Ja minkä takia nimenomaan ne on aina paskana, niin just sen takia, kun mä käytän aina pulttipyssyä noiden kanssa. Mutta entinen kesti kuitenkin 5 vuotta ennen kuin leikkas kiinni, niin kyllä se jonkun verran kestää pulttipyssyä, mutta voi olla, että se olisi voinut kestää 10 vuotta, jos ei olisi käyttänyt pulttipyssyä. Että ja tämä näin vähän se tälleen parempi. On harvemmalla jengalla on tämä näin tuolla sisällä näkyy, ei sitä oikein nyt kameralle näe, mutta ja tässä on tämmöiset suojat, niin ei pääse menemään jengalle kaikki paska siitä. Se entinen oli vähän se mitä oli, että vähän eri kaliberiä ja kaikkea. Niin mä nyt on 1 vai 2 jousta, kun mä oon tuolla nyt irrotellut. Näytti pellova ihan hyvin, että nytten tuo nippuun paikalleen. Renkaat paikalleen ja kirkolle sen jälkeen. Kesärenkaat. Kesärenkaat, nimenomaan kesärenkaat. Yeah. Nyt siinä on molemmin puolin niin kuin jouset ja iskarit niin kuin pitää ollakin. Niin siis joustaa ihan siis joustona. Toivottavasti se nyt pysyisi käsassa taas jonkun aikaa. Tuo uusi jousen kuppi ja kyllä, siellä on jousetkin on nyt siellä niin, että ai jumalauta, jos sillä vähän aikaa vielä kolisteli. Sen jälkeen joutapi myyntiin tämän näin, mutta minä kyllä ilmoittelen sitten, kun se on myynnissä. Älkää laittako mulle viestiä. Väy, väy, hyvä väy, väy on. Klassik. Vieläkään se lähtöä käynti. Mitä puttoo nyt, kun koittaa tallista pihalle? Perkele. On hyvä auto. No jännä kun huoltaa autoja, niin saattaa pysyä nipussakin aina silloin tällöin. Joo, se oli siinä nyt väyväystä. Tykkää, pane nappuloita. Tämä oli tässä. Kiitos, hei hei. Moi moi. Moi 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 moi. Lähetys loppu jo. Mikki pois. Mä oon mekaanikki.